Moi. Tässä mummolan saunaa taas lämmittelemässä ja tuossa perunan varret raivaussahalla katkoin. Ei sitä ole kuin lyhyt pikku penkki, parikymmentä metriä onko sitäkään, mutta kuitenkin ne syystyöt ja kaikki tämmöiset pitää tehdä aikanaan, että sitten peruna kuortuu. Sitten kävin laittamassa vinti-ikkunoita paikalle, kun on vanha talo, niin yrittää sitten tiivistää niitä paikkoja. Ja siinä hiljaa mielessäni mietin, mitä kaikkea tuokin talo on nähnyt ja minkälaista ihmiselämää se on nähnyt. No en osaa sanoa, kun viimeisen 30 vuoden ajalta, mitä on ollut läsnä tässä pihapiirissä, mutta siihenkin liittyy paljon iloja, ehkä kuitenkin iloja enemmän, mutta sitten myöskin niin kuin suurta surua ja kärsimystä myös. Isän kanssa juttelin tuossa eilettäin ja kävi vaan sellainen ajatus mielessä, mitä isän kanssa monta kertaa puhutaan, että jokaisen elämä luultavasti kokee jonkinmoista kärsimystä matkan varrella, enempi tai vähempi. Ja aina silloin sitten, kun tässä valittaa näitä kärsimysasioita ja kärsimystään, niin tulee mieleen Job, joka tuskaili tämän saman teeman kanssa, että miksi pitää kärsiä? Miksi Jumala sallii kärsimyksen? Se on ehkä sellainen ikuisuuskysymys, mihin ei me saada vastausta ennen kuin taivaassa. Ja sitten mulle tuli mieleen tämän kaiken kitisemisen ja marisemisen keskellä Jobin kirjasta, kun Jumala ensimmäisen kerran sitten puhuu Jobille. Se on muuten aika hätkähdyttävää. Kaverille, joka istuu sonta kasassa, säkkiin pukeutuneena ja tuhkaa ripotellut päähän, jolle vaimo on sanonut, että kuole jo pois. Te ei tarvitse katella tuota kärsimystä. Olisi sullekin helpompaa. Eli Herran ensimmäinen puhe, se on 38. luku ja siitä alkaa alusta. Silloin Herra vastasi Jobille myrskyn keskeltä ja sanoi, kuka on tämä, joka hämärtää minun tarkoitukseni ymmärtämättömillä puheillaan? Vyötän nyt kupeesi kuin mies. Minä kyselen sinulta, opeta sinä minua. Jatkuu. Missä olit silloin, kun minä maan perustin? Ilmoita se, jos ymmärryksesi riittää. Eli ihan ensitöikseen Jumala näyttää kaapin paikan. Kuka tämän kaiken on laittanut? Kuka omistaa kaiken? Kuka on Jobin luonut? Kuka on ihmisen luonut? Keneltä elämä tulee? Herra on luonut taivaan ja maan, on seuraava väliotsikko. Kuka määräsi maan mitat? Sinähän sen tiedät. Tai kuka veti mittanuoran sen yli? Mihin upotettiin sen peruspylväät? Kuka pani paikoilleen sen kulmakiven? Kun kaikki aamutähdet riemuitsivat ja kaikki Jumalan pojat puhkesivat riemuhuutoon. Tässä Jumalan pojilla tarkoitetaan enkeleitä. Se on semmoinen Raamatun yleinen nimitys. Eli ei ole useampi Jeesus, vaan ne on sitten näitä. Kuka sulki meren ovilla, kun se murtautui esiin kohdustaan? Kun minä annoin sille pilven vaatteeksi ja synkän pimeyden kapaloksi? Kun minä säädin sille rajani, asetin paikoilleen sen teljet ja ovet. Ja näin Jumala jatkaa luomakunnan kuvaamista. Se jatkuu eläinkunnan kuvaamisella ja luomisella. Ja seuraavassa luvussa Job nöyrtyy Herran edessä. No, mitä se nyt sitten sanoo mulle? Mitä se sanoo meille?
Katsotaan ensin ympärille ennen kuin valitetaan. Katsotaan, kenen lapsia ollaan ja kenelle eletään. Se, että kärsimyksenkin keskellä, elämän keskellä, on hyvä tarkastella Jumalan luomakuntaa ja Jumalan suuruutta. Ja sitä kautta kääntää katse Jeesukseen, jonka Jumala kaikessa rakkaudessaan uhrasi meidän puolesta, jotta meillä olisi Jeesuksessa lohdutus ja turva ja toivo. Kärsimyksen ongelmaa me ei oikeastaan pystytä loppupeleissä sit kuitenkaan ratkaisemaan. Ainoastaan katsomaan Jeesukseen. Tässä synnin kiroamassa maailmassa kärsimys on ikään kuin automaattisesti läsnä perisynnin takia. Kaikki ei sitä perisyntiä sanana ehkä allekirjoita, mutta se tarkoittaa sitä, että me ollaan erossa Jumalasta. Ja sen takia jumalattomia, jos ei meillä ole Jeesusta. Huomenna on vuokatin vaellus. Katsotaan, miten vanha jaksaa. 22 kilsaa. Tää katsoa, jos yrittää juosta, mutta voi olla, että menee sateessa ihan maisemien katsellessa ja nauttiessa Jumalan luonnosta. Moi.